No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uutisvideon pariin. Tänään sitten puhutaan mummosta, joka huijas lentokentällä useamman kerrankin, sekä kissoista, sekä tottakai monestakin muusta. Joten jos olet vielä uusi täällä kanavalla, tilaa ihmeessä kanava tosta alta, niin et koskaan missä uusimpia uutisia. Ja tykkää, jos dikkaat kontentista. Mutta mennään itse asiaan, eli lähdetään liikkeelle mummosta nimeltä Päivi. No ei sentään vaan. Tämä mummon nimi on, pitää luntata, Marilyn Hartman, 67-vuotias mummelini tosissaankin, joka on tällainen sarjahuijaaja ennen kaikkea lentokentillä. Eli mitä tämä mummo tekee sitten, niin hän matkustaa pummilla, on matkustanut kymmeniä kertoja pummilla, eli ilman niin kuin mitään lentolippua. Ja jopa ilman passia yleensä, siis miettikää. Tää vaan niinku painelee läpi. Ja ehkä mietit, että mitä on niinku mahdollista. Et kuitenkin lentokentä kysytään usein niinku just, no tottakai, lentolippua, passia, sun muuta. Miten tää mummo onnistuu tässä kuitenkin, niin tässä pari juttua, mitä tää mummo on ottanut huomioon. Eli pointti numero 1 on se, että kun tää näyttää aika sympaattista silleen niinku, että ei toi mitään pahaa, että niinku tol on salee lippua, että kukaan ei oikein epäile tätä niinku ulkonäössä puolesta. Ja sit yksi juttu on se, että Marilyn koittamaan just jonkun niin ihmismassan mukana, kun joku tarkistus silleen niin sulattautuu porukkaan periaatteessa ja niin toivoo, että kuka ei tarkista häntä erikseen oikeastaan kysy lippua tai mitään tällaista. Välillähän myöskin menee just niinku näitten, kun on niitä hihnoja, mitkä niinku rajaa tiettyjä alueita, niin niitten vaan niinku alta ihan törkeästi vaan painelee matkaansa eteenpäin. No miten sitten turvatarkastus myöskin siinä, kun sitä usein lippua, niin välillähän vaan niinku pääsee jotenkin keplottelemalla läpi siitäkin, välillähän jää myöskin kiinni, että hän on myöskin kiinni kymmeniä kertoja, välillä vangittu hetkeksi, mutta hyvin nopeasti kuitenkin taas vapaana, ja kokeilee uudestaan niinku lentää ilmaiseksi, välillä onnistuen, välillä taas epäonnistuen. No nyt sit kuitenkin matkusti Chicagosta Lontooseen, pääsi niinku matkan kyllä ilmaiseksi, mutta Lontoossa, kun hän ei ollut passia, mukana hän jäi kiinni sitten niin kuin siellä kentällä, pidätettiin, ja nyt sitten tämä sai myöskin vankeustuomiota 1,5 vuotta ehdollista näistä kaikista ilmaisista lennoista. Et mummeli vaan painaa menemään ilmaiseksi, välillä onnistuen, välillä epäonnistuen, että silleen aika kätevää, ei tämä missään niinku oikeana, en mä sitä tarkoita, että niinku, kuitenkin tällä mitkä tavallaan niinku pahat mielessä siinä mielessä, että niinku, tämä ei ikinä koittanut viedä koneeseen mitään kiellettyä, vähän niinku matkustaa vaan ilmaiseksi, että mä lähtee eri maihin, eri paikkakuntiin, välillä Amerikan sisällä, välillä taas ylipäätänsä niinku ulkomaille niinku suuntaa Amerikasta eteenpäin, ja usein sitten päässyt juurikin näille lennoille ilmaiseksi, ilman passia, ilman mitään lentolippua, aika käsittämätöntä. Mut sit kuitenkin tää surullinen puoli tästä jutusta, nimittäin tää mummo on koditon, mikä totta kai vähän ikävä juttu, plus myöskin hänellä on jonkinlaisia mielenterveydellisiä ongelmia myöskin, mistä ehkä johtuukin, että mummo käyttäytyy tälleen ainakin osittain, että niinku matkustaa vaan jatkuvasti pummilla. Mutta vähän ikävä kohtalo tällä mummolla kieltämättä, että vähän säälinkin tätä, että vaikka tää ei ole oikein mitä tää tekee missään nimessä niinku matkustaa pummilla ja tälleen, niin siltikin vähän myöskin säälin ehdottomasti, että koditon ja näin poispäin. No sitten eteenpäin kuitenkin, ja puhutaan pikkusen kissoista, mitä iloinen uutinen, elikkä taas kerran, kuten joka vuosi, palkittiin muutama tällainen sankarikissa, eli kissat, jotka on niinku tehnyt joku tavallaan uroteon, elikkä joko A, pelastanut jonkun omistajansa hengen, tai sitten nämä kissat on ollut tapahtumiin, jonka takia on vältytty vakavilta sairaustapauksilta, ja tässä nyt yksi story vastaavasta nimenomaan, elikkä 5-vuotiaan kissan nimeltänsä Tiun ansiosta, hänen omistajansa Katriina on välttynyt useamman kerran reissulta sairaalaan, elikkä tämä Katriina sairastaa, nyt on pakko luntata, Ehlers Danlosin syndroomaa, ja tää kissa, tää Tiu sitten, aina kun tämän Katriinan syke muuttuu rajusti, niin tää Tiu-kissa menee tänne Katriinan niinku lähelle, tulee rintakehän päälle ja niinku syleilee sitä, ja sitten tää Katriina tietää, että kaikki ei ole kunnossa, hän ottaa lääkkeensä, ja sen takia sitten niinku välttyy sairaala reissulta myöskin, eli Tiu on, ei nyt ehkä hengenpelasta, mutta siis kuitenkin auttaa Katriinaa ihan arkipäivän askareissa niinku tässä sairauden kanssa selviämisestä, että aina kun Katriinan syke muuttuu tarpeeksi, niin Tiu tunnistaa sen, tulee omistaja lähelle, syleilee sitä, ja Katriina tietää, että hei, nyt on lääkkeiden aika. Eli Tiu-kissalle menee 10 pistettä ja papukaija merkki myöskin. Eli Suomen Kissaliitto ry palkitsee vuosittain sankarikissoja, ja tämä Tiu oli yksi tämän vuoden palkituista, ja ne oli myös kerrassa verenluovuttajakissa, eli mitä tämä kissa teki? Ne luovutti verta niin kuin ihmisetkin, mutta vaan niin kuin toisille kissoille. Ja pelasti sitä kautta sitten useamman kissan hengen parhaimmassa tapauksessa. Et sankarikissat teille kaikille, nostan kyllä isosti
isosti hattua, ainakin mulle kissat on lähellä sydäntä. Mun perheellä on aina ollut kissa ja muuten iloinen uutinen. Ne on tähän väliin kertoa tällaiseen ja sit eteenpäin. Puhutaan pikkusen korvista tällä kertaa. Korvat hörölle tätä uutista varten, että kuulette kunnolla. Nimittäin eräs mies ei kenties kuule enää koskaan normaalisti. No ei sentään. Kaikki on suhteellisen ok, paitsi ehkä ulkonäöllisesti näyttää aika oudolta. Onko se hienon näköinen vai ruma? Se on ihan katsojan silmissä kauneus tässä tapauksessa, mutta siis kuitenkin, mistä on kyse siis? Niin puhutaan Chai-nimisestä henkilöstä, joka oli korvaleikkauksessa. Minkä takia? No ihan vaan sen takia, että heitä tykkää tästä lopputuloksesta, että halusi tavallaan niin ulkonäöllisesti syystä käydä korvaleikkauksessa. Ja ei siinä mitään pahaa sinänsä ole, mutta mietin vaan sitä, että niin kuin, vaikuttaako tämä kuuloon, kun niin kuin noin paljon leikataan korvista, koska korvikset on ihan eräisiä niin tohon pieni reikä tai tälleen, mutta tossa tapauksessa leikataan niin kuin korvasta oikein kunnon palaset, niin kuin, vaikuttaako toi kuulon oikeasti vai mitä veikkaatte? No vastaus tähän on, että pidemmällä aikavälillä tänne ei pitäisi vaikuttaa kuuloon, mutta kuitenkin aluksi joitain viikkoja tämän leikkauksen jälkeen kuulo voi olla pikkusen huonompi. Esimerkiksi äänen suunnan kohdentaminen voi olla aluksi heikompaa, että niin kuin, esimerkiksi mä huudan vaikka täältä näin, niin ei oikein kuule kunnolla, että mistä se ääni tulee juurikin. Mutta pidemmällä aikavälillä kuitenkin tämä pitäisi niin kuin, tavallaan palautua normaaliksi. Huom, pitäisi, mutta palautuuko se koskaan normaaliksi? Todennäköisesti joo, mutta siltikin. Mä en henkilökohtaisesti ainakaan uskaltaisi mennä tuollaiseen leikkaukseen, jos olisi pienintäkin riskiä, että niinku kuulo voi vaurioitua pidemmän päällekin. Nimittäin se riski miettikö se niinku kuulisi normaalisti, se on ihan niinku hirveetä. Et joo. Mutta pidetään Chaille kuitenkin peukkua, että niinku kuulo palautuu niin kuin sen pitäisi palautua. Ja jos Chai tykkää lopputuloksesta, niin hei, se on kaikkein tärkeintä periaatteessa, että niinku joo. Mun mielestä on, että tää pikkusen erikoiselta. En mä sano, toinen, että mitenkin niinku rumalta tai mitä. Toinen, että vaan niinku erikoista. En ole niinku tottunut tollaiseen niinku korvaan. Niinku, ei nyt tullut hirveästi vastaa vielä ainakaan toistaiseksi. Mutta jos Chai tykkää tosta, niin hei, hieno juttu sulle. Ja niinku toivottavasti kuulo palautuu normaaliksi tässä sitten niinku viikkojen jälkeen. Ja sitten vielä lopuksi, puhutaan tapauksessa Pohjois-Suomessa, jossa ranskalaiset kaverit on vähän aiheuttanut keskustelua, voisiko näin sanoa oikeastaan. Eli mitä on tapahtunut, niin elämysmatkailijat Ranskasta murtautui useampaan suomalaisen kesämökkiin Pohjois-Suomessa. Niin kuin tiirikoi sisälle ja meni mökkeihin. Mikä juttu, mistä on kyse? No ensinnäkin nämä ranskalaiset näissä mökeissä muun muassa söi säilykkeitä, mitä näissä mökeissä oli, lämmitti saunaa, totta kai saunoi ja yöpyi myöskin näissä mökeissä. Et toisen kesämökkiin vaan tunkeutui sisälle, vietti aikaa, kun se olisi niinku oma mökki oikeastaan. Ja kaiken lopuksi vielä pisti vieraskirjaa kiitteli niinku hyvästä palvelusta, niinku, että sauna oli kiva ja ruoka oli hyvä, jne. Et toisen normi kesämökki vaan meni murtautumaan ja vielä niin kun pisti vieraskirjaa viestiä. Ja myöskin jotkut laittivat jopa rahaa niin kun tämän vieraskirjan väliin, niin kun 10-20 pienen korvauksen näistä niin kun, tavallaan aiheuttamasta sotkusta ja tälleen. Miksi? Mikä juttu? No ranskalaiset elämysmatkailijoiden järjestäjä otti tähän kantaa myöskin ja niin kun kertoi, että hän ei tiennyt, että nämä mökit oli tavallaan yksityiskäytössä ja niin kun, hän luuli, että he voi niin kun mennä sisälle ja tavallaan niin kun, olla siellä niinku. Murtautua kesämökkeen, joo, tiirikoin, tää on ihan normaali, totta kai näihin voi niinku mennä sisälle niinku. Okei, näin Ranskassa tällä kertaa, ne vaan tuli Suomeen, Pohjois-Suomeen varsinkin ja niin meni parin kesämökkiin, söi safkaa, saunoi, laittoi vieraskirjaa viestiä, pisti vähän rahaa korvaukseksi. Ei tää kaikkein pahin keissi ikinä on missään nimessä, mut silti lähinnä outoa, et niinku äijät vaan ja rouvat, jos on niinku rouvia mukana myöskin, niin vaan tunkee Ranskasta Suomen mökkeihin, tiirikoi sisälle. Ja vielä niinku opas kehtaa väittää, että tää on niinku, hän luulee, että nää on niinku oikeesti, näin voi tehdä. Miksi näin voisi tehdä? Tää on niinku hylättyjä mökkejä vaan. Mut se on muuten vaan saunaa ja sähköt toimii, joissa ainakin mökeissä on ruokaa ja tälleen. Juu! Et joo, jos sulla on kesämökki Pohjois-Suomessa, on varovainen nimittäin, se voi tunkeilijoita sisällä. Joo, näin Ranskassa ja Suomessa ranskalaiset myöskin niinku rellestään. No mut hei, tässä oli kuitenkin päivän uutiset tällä kertaa. Puhuttiin vähän ranskalaisista sekä kissoista. Mummosta, joka oli lentokentällä, matkustelee pummilla jatkuvasti, sekä sitten myöskin, mikä se yksi oli, se oli tää korvien leikkausaihe myöskin, mutta hei totta kai stop, nimittäin loppuun tietovissa kysymys kuten aina, ja kysymys kuuluupi näin, elikkä aprillipäivä tulee kohta, mutta mistä maasta tää kyseinen perinne ompi lähtöisin? Tästä on aikaa, mutta jos ette tiedä, niin veikatkaa ihmeessä kommentteihin kuitenkin, elikkä vaihtoehto A, Ranskasta, vaihtoehto B, Suomesta, vaihtoehto C, Belgiasta vai vaihtoehto D, Kreikasta. Aprillipäivä, mistä maasta se on lähtöisin? Ranska, Suomi, Belgia vai Kreikka?
aikaa vastata vielä 5 sekkaa, eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja oikea vastaus on vaihtoehto A, eli Ranskasta, eli ehkä nämä ranskalaiset luuli, että niin kuin nyt on aprillipäivä ja meni pränkkäämään jo etuajassa suomalaisia niin kuin niiden mökkeihin. En tiedä mistä oli kyse, mutta kuitenkin hei, tää oli tässä, että jos sä pidit tästä videosta, droppa ihmeessä tämän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videoon, siihen asti se ois moro!